Mä oon Joel Pohjanpalo ja mä oon ammattijalkapalloilija ja pelaan Italiassa, Etelä-Italiassa, Sisiliassa. Mä päädyin Idealille sen takia, että aina kesäisin me etsitään tavallaan paikkaa, missä me pidetään itsestämme huolta ja treenataan uutta kautta varten. Ja Ideal vaikutti oikealta vaihtoehdolta ja heti ensimmäisen kokeilukerran jälkeen niin oli hyvin selkeä valinta itselleni siihen, että miten me itse pystyn pitämään itseni kunnossa ja olemaan valmiina siihen, kun uusi kausi heinäkuussa lähtee käyntiin. Mun mielestä Ideal erottuu muista siinä, millainen fiilis täällä on treenata. Että kun täällä on käynyt treenaamassa ja ne muut ihmiset, ketä täällä mukana on, niin tavallaan semmoinen ilmapiiri, mikä täällä salilla on, tavallaan tänne on kiva tulla aina ja täällä on tavallaan semmoinen treenaamisen meininki ja tavallaan ikinä tavallaan semmoinen, että jotenkin varoisi täällä tai jotain, vaan jotenkin tosi hyvä henki koko tavallaan tässä yhteisössä, mikä täällä Idealilla meillä on. Ja tavallaan se on se tavallaan, mikä ehkä erottuu muista paikoista, missä on aikaisemmin itse käynyt. Ihan nuorimmasta vanhimpaan ja miehiä ja naisia, ne tavallaan millään väliä, mistä sä tuut ja missä kunnossa sä oot tai mitkä ne sun ongelmat on tai mitä asioita sä haluat parantaa, niin sillä ei ole mitään väliä. Että tavallaan me ollaan kaikki yhdessä täällä treenaamassa ja tavallaan se positiivinen ilmapiiri ja semmoinen halu treenata ja halu parantua ja tavallaan halu olla parempi itsensä, niin tavallaan se tulee kaikista asiakkaista ja muista ihmistä, ketä täällä on, niin tulee hyvin selkeästi ilmi. Ne tarpeet ja ne asiat, mitä mä tavallaan tarvitsen Idealilta, kun mä kesäaikaa täällä treenaan, on just ne, että jos mulla on jotain vammoja, niin mä pystyn ne hoitamaan täällä, koska meillä on fysiopalveluita ja on hierontaa ja jokaisen tavallaan vaivaa, mitä ehkä on ollut kausien aikana, niin niihin löytyy keinot, joita ne pystyy hoitamaan ja sitten toisaalta myös tavallaan on niitä tiettyjä heikkouksia fyysisesti, joita pystyy parantamaan tässä tavallaan kesäaikaa. Niin ne on varmasti ne asiat, mistä tavallaan on tullut suoraa apua. Mä suosittelen sen Ideal-hetkeä ihan kaikille, että kun täällä on käynyt treenaamassa, niin mä oon huomannut, että ei iällä tai sukupuolella tai millään ei ole mitään väliä. Täällä on ihan kaikki treenaa yhdessä ja se positiivinen ilmapiiri tavallaan huokuu jokaisesta asiakkaasta ja työntekijöistä, että kaikki, ketä täällä talossa sisällä on, niin sen huomaa, että tämä on tavallaan paikka kaikille, että kaikille löytyy jotain. Että oli sun sitten vaivoja, joita sä haluat hoitaa, tai on fysiopalveluita, joihin sä haluat mennä, tai ihan vaan treenaamaan tai parantaa omaa fyysistä kuntoa, niin oikeastaan kaikki löytyy työkalut, joita Ideal pystyy tarjoamaan, ja se on tavallaan ollut semmoinen hieno asia nähdä tässä talossa, että tavallaan jokaiselle löytyy just se, mitä hän itse etsii. Jos joku harkitsee Idealille tulemista, niin kyllä mä ihan lähtisin vaan siitä, että tulee kokeilemaan. Ihan samalla lailla mä itsekin tulin tänne, että mäkin tein paljon taustatutkimusta siitä, mitä muita vaihtoehtoja oli ja tavallaan olin ehkä hieman pettynyt niihin edellisiin vaihtoehtoihin ja se aina vaan se ensimmäinen kokeilukerta, niin se kertoo hyvin paljon. Että se on tavallaan se ensimmäinen intuitio, kun sä tuut ja sä oot ekan kerran treenannut, niin se antaa sulle jo hyvän osviitan siitä, että millainen paikka Ideal on. Että pitää vaan olla rohkea tulla kokeilemaan ja huomaamaan sen, että täällä on kiva olla ja täällä on siisti treenata. Ja tavallaan se yhteisö, mikä tänne on luotu, niin se myös sit tarttuu suun itsestä.